Siihen sopisi kyllä kuusikin. Haetaan kuusi! Joo, eikö sä halua kuusimmille leikkiä? Mä en varma, että sä tykkäät siitä kuusesta. Kunhan et siitä tuhoa sitä. Mulla on yksi taimikko ja mä ajattelin, että sieltä löytyy varmasti hyvä kuusi. Joten eikä käydä kattoo, että löytyisikö. Joku sellainen me otetaan, että kaadetaan toisen kuusen vierestä. Mihin mun traktori lähtee? Ja näin alkoi kuusen metsästys Ahtisaaren vastusteluista huolimatta. Niin sitä olin sanomassa, että joku sellainen kuusi me valkataan, jonka saa ottaa toisen vierestä niin, että sille toiselle kuuselle jää enemmän tilaa ja ravintoa kasvaa. Eli näyttää kuusen haulta, mutta on metsänhoito. Ja näiden muutaman isomman kuusimetton takana mulla on sellainen pieni taimikko. Ei toi taimikko, vaan pienempi. Noi näytti pieneltä, mutta ne on oikeasti semmoisia 4 metriä. Täältä luulisi löytyvän meidän kuusi. Kun te katsotte tuohon reunaan, niin siinä on aika hyvän näköisiä. Mennään katsomaan lähetään. Okei, katsotaas. Jeez. No tässähän on tämmöset todella parit söpöt. Toi keskimmäinen voisi olla. Ja sitten jos dronellainen tässä koko vähän hämää. Siinä on meidän drone, joten tuolta löytyy nyt kuusi. Löytyi se kuusi kumminkin lopulta. Okei, tän on täydellisesti mennyt. Musahan oli niin sanotusti vähän jäässä. Ja sitten mun kuuseli jäis. Oksista on tossa kivessä kiinni.
No niin, eiköhän lähdet toteuttaa joulun ilosanomaa. Tai joulun yöllisiä tiuteita, mä enkin tiedä kumpaa. Koska äiti ja isä on rakentaa taloa. Tadaa, wow. Ja mä hain niille kuusen. Mut sit tänään äiti sanoi, että he ei laita kuusta, koska he ei halua. Mulla on niille nyt kuusi, mutta mä en tiedä haluatko ne sitä, mut... Äiti, eiskö mulla on teille kuusi? On mulla myös lahjoja, ettei siinä. Katsotaan. Eikö mennä? Mitä mä itin? Mikä? No mitä mä itin? No niin, tässä on meitsin kokoonpano. Siinä on kuusi, siinä on lahjat. Ja voin kertoa, että kyllä teki mieli ottaa traktoria etukuormaa, ja, mutta ilmeisesti se olisi ollut tähän tilanteeseen nähden vähän liian äänekäs, joten näillä mentiin. Eikä ne ylimääräisimmät oikein hankkinut pysy pulkassa. Ja sitten koitettiin olla hissun kissun. Tuttu työt on tehty.